Typpilannoitteiden elinkaaren hiilijalanjälki Typpilannoitteet ovat välttämättömiä kestävän maatalouden kannalta sekä maailman kasvavan väestön ruokkimiseksi. Niiden tuotannosta, kuljetuksesta ja käytöstä syntyy kuitenkin kasvihuonekaasupäästöjä. Elinkaaren hiilijalanjäljen arviointi auttaa ymmärtämään paremmin, mitä on mahdollista tehdä hiilitasapainon parantamiseksi ja siten ilmastonmuutoksen lievittämiseksi. Tässä esityksessä havainnollistetaan, miten paitsi tuotanto, kuljetus ja lannoitteiden käyttö, mutta myös satojen kasvattaminen ja kuluttaminen sekä metsien ja luonnollisten hiilidioksidinielujen suojelu vaikuttavat hiilijalanjälkeen. Lannoitetuotannon hiilijalanjälki on sidoksissa energiankulutukseen ja dityppioksidipäästöihin. Jotta hiilijalanjälkeä voitaisiin pienentää, täytyy tuotantolaitoksissa parantaa energiatehokkuutta sekä ottaa käyttöön N2O-päästöjen puhdistustekniikoita. Lannoitteita kuljetetaan meriteitse, laivoilla ja proomuilla sekä maanteitse ja rautateitse. Kuljetus vaikuttaa lannoitteiden hiilijalanjälkeen vain vähän. Sen vaikutus voidaan minimoida optimoimalla tuotantolaitoksilta maanviljelijöille ulottuvaa logistiikkaketjua. Maaperässä typpi altistuu luonnollisille mikrobien aiheuttamille muutosprosesseille. Näiden prosessien aikana ilmaan saattaa vapautua dityppioksidia. Hiilijalanjälkeä voidaan minimoida käyttämällä ravinteita tasapainoisesti sekä levittämällä typpilannoitteita sadon tarpeiden mukaisesti ja oikea-aikaisesti, jolloin voidaan varmistaa, että kasvit imevät typen nopeasti. Kasvit sitovat suuria määriä hiilidioksidia kasvaessaan. Optimaalisella lannoittamisella voidaan kiihdyttää sadon kasvua sekä lisätä biomassan tuotantoa ja siten myös hiilidioksidin sitoutumista. Valtaosa biomassasta kulutetaan ruokana tai rehuna, minkä vuoksi hiilidioksidin sitoutuminen on vain lyhytaikaista. Bioenergian osalta vallitsee erilainen tasapaino, sillä siinä vältetään fossiilisten polttoaineiden käyttöä. Ruuan ja rehun tuotannon suuri tuottavuus vapauttaa lisää pinta-alaa bioenergiatuotantoon. Metsät ja kosteikot varastoivat kahdesta kahdeksaan kertaa enemmän hiilidioksidia kuin viljelysmaat. Siksi maankäytön muutoksia on vältettävä. Metsien ja kosteikkojen suojelu sekä pilaantuneen viljelysmaan kunnostaminen ovat tärkeimpiä keinoja lievittää ilmastonmuutosta. Lopuksi. Typpilannoitteet parantavat maatalouden tuottavuutta ja vähentävät uusien viljelysmaiden tarvetta. Siten ne auttavat estämään kasvihuonekaasupäästöjä, joita maankäytön muutokset aiheuttaisivat. Kestävä maatalous, jossa käytetään tehokkaita, matalan hiilijalanjäljen lannoitteita, turvaa ravinnon saatavuuden sekä lievittää ilmastonmuutosta.